Kuppin kuuntelijoita paikalla. Kiva nähdä teitä kaikki. Kuudelta kun tänäänkin radion mä avasin, siellä leukaa heitti jo. Anni H. ja Perälä sekä itse isäntä herra Jarse Paatero. Ehti nyt töihin kääkun ja ihmettelemään hovimuusikon biisiä Cheekistä. Oli pakko kuunnella 4 tunnin ohjelmaa, mä jäin koukkuun jo ekasta spiikistä. Mielen pikanen, vähän likanen, kuten pikanen, se on aamulypsy. Se on aamulypsy, oh. Mielen pikanen, vähän likanen, kuten pikanen, se on aamulypsy. Joka aamu kello 6, aamulypsy. Joka aamu kello 6, aamulypsy. Lypsyssä ei säästellä, eetteriin voi päästellä, mitä muut ei uskalla. Joutuke kertomaseistaan ja jo kauppakasseistaan, joita kantaa uskalla. Perällä on bongannut, jota taas ja bongannut, Annille raportoi niistä nuorista. Show rauhoituu, kun papalta saadaan pullopostia, siitä kiitellä voi Juha Vuorista. Vielä pikanen, vähän likanen, kuten pikanen, se on aamu lypsy. Joka aamu kello 6, aamu lypsy. Joka aamu kello 6, aamu lypsy.